Terve! Tänään meillä on ratkaistavana yksi maailman isoimpia mysteereitä, nimittäin Malaysian Airlinesin lento 370 katoaminen. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä BookBeatin kanssa. Ennen kuin hypätään tähän mysteerin pariin, niin mä haluan kertoa teille, että BookBeat sopii teille varmasti tosi hyvin, jos te olette näiden mun ratkaistaan ratkaisemattomia mysteereitä -sarjan fani. Sieltä nimittäin löytyy äänikirjoja ihan laidasta laitaan, ja heillä on siinä sovelluksessa jopa ihan oma genrensä true crimeille, eli tällaisille oikean elämän rikoksille. Mun oma suositus on erityisesti sellainen kirja kuin Mindhunter, jossa sellainen entinen FBI-agentti kertoo omista kokemuksistaan ja syventyy niinku sarjamurhaajien psykologiaan ja sellaiseen niinku mieleen. Mun omalla koodilla Thomas Grekov saat uutena käyttäjänä kokeilla BookBeatia 1 kuukauden ajan ilmaisiksi. Eli se on tosi simppeliä. Pääset tuolta mun kuvauslinkin kautta tai sit laittamalla sen koodin Thomas Grekov kirjautumaan, laitat vaan peruspeksit, sähköpostit, nimet ja muut ja sitten maksutiedot ja saat kuukauden ilmasta testiaikaa. Nyt hypätään tämän mysteerin pariin. Käsittelyssä on siis vuonna 2014 tapahtunut 239 ihmisen menehtyminen täysin selittämättömäksi jääneessä lentokoneen katoamisessa. Tää lento 370 on saanut virkamiehet ja asianosaiset aivan täysin hämilleen ja yhä yli 6 vuoden kuluttua jättänyt kaikki asiaa tutkivat vieläkin ilman vastauksia. Hypätään videon päätietoihin. Tämä Malaysian Airlinesin lento 370 oli matkalla Malaysiasta Kuala Lumpurista Kiinaan Pekingiin. Lento lennettiin yöllä, lähti keskiyön jälkeen ja kaikki lähtiessä vaikutti ihan normaalilta. Viimeiset tiedetyt sanat, jotka täältä lentokoneesta kuitattiin, oli kun tämä lentokone siirtyi täältä Malaysian lennonjohdon tilasta Vietnamin lennonjohdon tilaan, jolloin hän kuittasi tälle Malaysian lennonjohdolle viimeisen viestin ja viimeiset sanat, jotka olivat: hyvää yötä, Malaysian 370. Tän jälkeen tämä kone katosi täysin selittämättömästi lennellen eri lennonjohtojen alueella, jolloin kukaan ei ollut ihan varma, että missä tämä kone oikein liikkuu. Ja sitten kukaan ei oikein osannut reagoida tarpeeksi nopeasti tämän koneen liikkeisiin. Koneessa oli tällainen toisiotutka vastain pois päältä, joten se ei sen takia lähettänyt mitään varmaa tutkasignaalia itsestään ja liikkeistään. On arvioitu, että tämä kone oli jopa yli 7 tuntia ilmassa tämän katoamisen jälkeen. Lopulta sen oletetaan syöksyneen Intian valtamereen ja pärstelöityneen kappaleiksi. Mitä ihmettä tässä keississä on oikein tarkemmin tapahtunut, ei auta kuin mennä tarkempiin lisätietoihin. Oli siis 8. maaliskuuta 2014, hypätään tällaiseen tiukkaan aikajanaan. Tämän koneen oli tarkoitus lähteä tältä Kuala Lumpurin kansainväliseltä lentokentältä kello 0.35. Ja Pekingin kansainväliselle lentoasemalle oli määrä laskeutua kello 6.30. No homma lähti ihan normaalisti rullaamaan, kone nousi joskus 0.40, eli melko lailla aikataulussa, ja viestittiin lennonjohtoon melko normaalilla tavalla. Kello oli 19:01, eli kone oli ollut ilmassa sellaisen 40 minuuttia, kun oli tosiaan määrä siirtyä täältä Malaysian lennonjohdon alueelta tänne Ho Chi Minhin, eli Vietnamin puolella sijaitsevan lennonjohdon alueeseen. Tällöin yleensä lentokoneen kuuluisi kuitata tälle entiselle lennonjohdolle, että siirrytään nyt tänne, ja sitten nopeasti kuitata tälle uudelle lennonjohdolle, että hei, olemme teidän ilmatilassa, että ja sitten he kommunikoi keskenään. Täysin normaalisti lennolta 370 kapteeni kuittaa sitä hyvää yötä, Malaysia 370 kuittaa ja kiittää niin edespäin. Ja moni on tulkinut tämän hyvää yötä sanomisen pahaenteisenä, mutta tämä on ollut ilmeisesti täysin normaalia toimintaa, että sanotaan tälle yölennoilla, että hyvää yötä. Pari minuuttia tämän kuittaamisen jälkeen signaali katosi tähän koneeseen. Tämä transponderi, eli tämä toisiotutka vastain, oli mennyt pois päältä, ja tämän tehtävä on tosiaan lähettää signaalia tästä koneesta eri lennonjohdoille. Kurssi piti tässä vaiheessa olla Pekingiin päin. Saman tien tämän jälkeen tämä kone ei kuitenkaan tänne Ho Chi Minhin lennonjohdolle kuitannut mitään, vaan teki yllättävän täyskäännöksen täysin eri suuntaan kuin mihin oli määrä lentää. Lennonjohdoilla ei oikein ollut ymmärrystä, että mistä tämä kone lentelee, sen takia, koska tämä toisiotutka vastaan oli pois päällä, jolloin he ei saanut tätä signaalia, ja sitten kun tämä kone ei ollut kuitannut mihinkään, niin kukaan ei ollut oikein selkeydessä siitä, että kenen alueella tämän koneen nyt oikein kuuluisi lentää. On kuitenkin armeijatutkasta löydetty infoa tarkemmin, että missä tämä kone lenti, koska armeijalla oli kuitenkin tutka, jonka kantama oli sellainen, että nähtiin vielä tunnin ajan, että missä tämä kone liikkuu.
Viimeisen kerran armeijan tutkassa tämä kone näkyy 2.22, eli 22 yli 2. Ja tällöinkin tämä kone oli noin tunnin verran ollut jo kadoksissa ja oli matkanut täysin päinvastaiseen suuntaan kuin alkuperäinen reitti oli. Tämän pisteen jälkeen tämä armeijan tutkakaan ei enää nähnyt tätä konetta, koska heidän kantama-alue päättyi siihen. Koneessa on myös tällainen ACARS-signaali, joka lähettää ilmeisesti jonkunlaista viestitystä, että täällä lennellään. Viimeinen tästä koneesta saatu signaali oli 11 yli 8, eli yli 7 tunnin jälkeen siitä, kun tämä kone oli kadonnut. Tähän aikaan tämä signaalin kantama oli arveltu olevan noin Intian valtameren yläpuolella, jopa aika lähellä Australian rannikkoa. 8 ja 9 välillä on suunnilleen arveltu, että tämä kone iski päin merta, ja pärstä löytyi sitten kappaleeksi, koska se on niin kova. Jos kone syöksyy alas kohti vedenpintaa, niin yleensä se vesi on kuitenkin niin kova, että se menee sitten ihan tohjoksi koko kone. Tässä on siis tämän koko keissin tarkempi aikajana. Minkä ihmeen takia tämän koneen sen transponderi on kytketty pois päältä tai sammunut? Minkä takia ei olla siis saatu minkäänlaista viestiä tästä lentokoneesta, eikä minkäänlaista hätäilmoitusta tai muuta. Miksi tämä lentokone on kääntänyt kurssia niin radikaalisti, että asiantuntijat on sanonut, että se on pakko tehdä käsin, eli kukaan ei ole voinut automaattisysteemillä tehdä niin jyrkkää käännöstä. Miksi se on ollut ilmassa täysin eri puolella maapalloa, kun sen piti olla kello 8.11? Onko tämä kaikki niin kuin tahallista kaavailua vai joku järkyttävä onnettomuus? Tässä koko keississä on erikoista se, että miten on mahdollista, että lennon johdolta on kadonnut tämä kone niin pahasti, mutta kyseessä on siis ollut se, että tämä kone on mutkitellut useamman eri lennonjohdon alueiden välillä, jolloin kaikki on ollut vähän silleen, että no se kuittasi tavallaan täältä pois ja siirtyi tonne lentotilaan ja sitten sieltä toisessa lentotilassa ajatellut, että jonkun takia se ei ole kuitannut tänne. Ja sitten on oltu silleen, että kun tää on tajuttu, että mihin tää kone katosi, niin sitten ollaan jo oltu silleen, että no kolmas lennonjohto varmaan tietää, että mistä on kyse, mutta hekään ei sitten tiennyt, joten tää jotenkin nokkelasti vähän niin kuin putosi täysin kaikkien tutkasta tää kone. Tää viestintä koneesta silloin lähtövaiheessa oli aika normaalia. Ilmoiteltiin, missä mennään ja näin edespäin, mutta yksi mielenkiintoinen poikkeama tässä oli. Normaalisti lentokoneesta ilmoitetaan, kun poistutaan jostain lentokorkeudesta. Yleensä se ilmoitetaan esim. Jalkoina, eli jalka tämä mittayksikkö. Ja yleensä tämä ilmoittaminen tapahtuisi vaikka, että lentokone poistuu 35 000 jalan korkeudesta. Tässä vaiheessa koneesta oli ilmoitettu, että lentokone lentää 35 000 jalassa, joka on silleen pieni, mutta kuitenkin normaalista poikkeava viestintätapa. Oli myös hyvin erikoinen yksityiskohta, että kello 2.25, eli noin 3 minuuttia armeijatutkasta katoamisen jälkeen, tämä lentokoneen satelliittiyhteys lähetti tällaisen automatisoidun kirjautumispyynnön, joka tarkoittaa, että joku on käynnistänyt tämän satelliitin automaattisysteemi. Tämän koneen matkustajista valtaosa oli kiinalaisia, jotka oli matkustamassa sinne Pekingiin. Näiden kiinalaisten sukulaiset oli pääosin äärimmäisen tyytymättömiä, että miten tätä keissiä hoidettiin, ja heidän mielestään liian aikaisin lopetettiin tutkimukset tämän keissin saralla, ja ajateltiin vaan silleen, että no, ne kaikki menehtyi, että kun konetta ei ole kuulunut ja ei näkynyt ja ei ole löydetty mitään, niin todennäköisesti on kaikki kuollut, ja tähän oli äärimmäisen tyytymättömiä nämä sukulaiset. Myöhemmän selvityksen perusteella lentokoneessa myös löytyi 2 henkilöä, keillä oli varastettu passit. Ja he olivat 2 iranilaista miestä, joiden ikä oli 19 ja 29. Miten on päässyt varastetuilla passeilla, kun se herrat koneeseen, ja mistä syystä he on kenties käyttänyt varastettuja passeja. Kaiken kaikkiaan tämä koneen etsintä on ollut koko ilmailuhistorian eniten rahaa kuluttanut etsintäoperaatio. Koneen tätä niin sanottua hylkyä ei ole vieläkään löydetty, mutta tästä koneesta palasia on huuhtoutunut Afrikan rannikoille ja siis Intian valtamerestä. Joten näin ollen voidaan aika varmaksi sanoa, että tämä kone on lopulta mereen päätynyt, ja nimenomaan Intian valtamereen. Voidaan varmaan tässä vaiheessa kaikki olla samaa mieltä, että tämä keissi on kyllä äärimmäisen mielenkiintoinen, mutta mitä pääteorioita tässä on olemassa? Mitä tälle koneelle on tapahtunut täällä ilmassa tässä välillä? Yksi ensimmäisiä teorioita mediassa oli kidnappaus. Koneessa oli 2 miestä varastetulla passeilla. No, totta kai oletus on, että nämä 2 miestä on toiminut sitten muillakin tavoilla väärin. Olisiko nämä miehet pystynyt suunnittelemaan nerokkaan koneen kaappauksen, ottanut haltuun koko koneen ja lentänyt
aivan väärin suuntaan kuin mitä oli tarkoitus. Olisiko tämä yksi historian oudoimmista massamurhista ja terrori-iskuista, jossa terrori-isku onkin näkyvän jutun sijaan tällainen pysyvä mysteeri. Nämä miehet oli myös ostanut menolipun ilman paluulippua. Onko näin, että nämä kyseiset henkilöt ollut täysin tietoisia siitä, että paluulippua ei tarvita? Yksi epäily on myös laitteistovika. Olisiko kaikki ollut ihan täysin sattumaa? Ehkä koneeseen tuli joku laitteistovika, joka esti kaiken kommunikaatioon, ja tähän on yritetty reagoida vaan lentelemällä eri lennonjohtojen alueelle, että saataisiin johonkin yhteys. Jos kone olisikin ollut viallinen ja lopulta tämä lentoreitti on mennyt sekaisin ja kaikki on vaan jotenkin ollut epäonnea. Myös onnettomuus on yksi teoria. Siitä voidaan kyllä keskustella, mutta se on aika epätodennäköistä. Kone oli ihan liian pitkään ilmassa, että voisi sanoa, että se oli vaan joku äkillinen onnettomuus, joten mä en ehkä lähtisi tätä liikaa olettamaan. Kapteeni ja henkilökunta oli myös yhtiä pääepäiltyjä. Tää pääkapteeni Zaharie oli hyvin kokenut lentäjä ja häntä myös pitkään pidettiin mediassa yhtenä pääepäiltynä. Koneen outo poikkeaminen reitiltä, transponderin sulkeminen ja tästä hätätilasta mitenkään ilmoittamatta jättäminen olisi tietysti kapteenille ehkä helpointa. Mutta olisiko hän onnistunut lamauttamaan yli 230 ihmistä ja suunnitella tämän reitin niin, ettei hän jää kiinni? Olisiko joku yksittäinen ihminen niin suuruuden hullu, että haluaisi vaan suunnitella koko ilmailuhistorian suurimman mysteerin? Tämän kapteenin henkilökohtaisessa elämässä oli kyllä pientä rakoilua ja oli ilmoitettu, että hänen vaimonsa oli muuttanut pois kotoa lähiaikoina. Lisäksi hänellä oli kotona tällainen lentosimulaattori, jossa oli erilaisia tällaisia koordinaattipisteitä, joita yhdistelemällä 7 eri koordinaattipisteen lentoreitti oli aika samanlainen kuin mitä tässä lennolla lennettiin. Viranomaisten mukaan tämä ei kuitenkaan ollut sinänsä epäilyttävää, koska näillä lentosimulaattoreilla kuitenkin pelinomaisesti lennettiin aikamoisiakin reittejä. Olisiko tämä kyseinen henkilö myöskään pystynyt olemaan niin rauhallinen tässä viimeisessä viestinnässään, kun vaan parin minuutin päästä hän on tietoinen, että hän tulee kääntämään koko koneen ympäri ja aloittamaan tällaisen täystuhon. Yksi asiantuntijoita mietittävä teoria on myöskin, että koneessa olisi tapahtunut paineen muutos. Lentokoneessa yleensä säilytään joku tarkka painetaso, mikä koneessa pidetään, jotta kaikki pystyy toimimaan normaalisti ja saa happea ja niin kuin selviää sitä lennosta normaalisti. Koska jos tämä paine muuttuisi radikaalisti, niin se on ihan muutamien sekuntien päässä, kun ihmiset lamaantuu täysin. Olisiko mahdollista kuitenkin, että tässä koneessa olisi tapahtunut tällainen hitaampi paineen muutos, joka olisi tehnyt tästä lentäjien toiminnasta vähän niin kuin epärationaalista, että he ei olisi osannut kommunikoida tästä asiasta happivajeen takia ja sit olisivat kierrelleet hetken ja lopulta laittaneet jonkun autopilotin vaan päälle lentämään, kun he olisi sitten päätynyt tajuttomiksi. Lopulta polttoaine olisi loppunut ja tää kone olisi laskeutunut mereen. Yksi teoria on myös ruumakuljetus. Ruumassa nimittäin kuljetettiin tällaisia litiumiakkuja, joita nykyään ei itse asiassa edes kuljeteta tällaisessa isoissa matkustajalennoissa. Näissä on nimittäin riski, että ne voi syttyä tuleen tai muutenkin käyttäytyä vähän arvaamattomasti. Ja olisiko mahdollista, että tällä lennolla olisi sitten nämä ruumakuljetus ollutkin vähän liian vaarallinen. Viimeinen teoria on aika tyypillinen näille ratkaistaan ratkaisemattomia mysteereitä sarjan videoille, nimittäin armeijan tai valtion salaliittoteoria. Olisiko kyseessä sittenkin tällainen salajuoni, jossa valtio on esimerkiksi halunnut eliminoida lennolla olleen henkilön? Tämä selittäisi, minkä takia tutkasta ei yhtäkkiä ollutkaan tietoja ja minkä takia myös tässä tutkinnassa tietoa julkisuuteen annettiin aika maltillisesti alussa. No, tässä oli muutamia teorioita. Mennään mun lopputuloksiin ja päätelmiin. Mun tutkimusten ja näiden lähteiden perusteella mun oma mielipide, ja painotan, että se on mun oma mielipide ja oma arvio, on se, että ilman ihmisen tahallisuutta ja toimintaa mun mielestä katastrofi ei olisi voinut tapahtua näin. Eli mun mielestä onnettomuudet ja laiteviat ja muut on pakko sulkea pois. Mutkittelu näiden ilmatilojen välillä, tosi outo lentoreitti, viittaa siihen, että tätä lentokonetta on lennetty manuaalisesti, eli joku ihminen on itse tätä lentänyt. Tää tällaisen toisiotutkavastaimen sulkeminen pois päältä ja rauhallisuus pari minuuttia ennen täyskäännöstä tuntuu kaikki osoittava siihen suuntaan, että tää on hyvin suunniteltua, eikä niinkään sitä, että tässä nyt olisi joku äkillinen onnettomuus sattunut. Mun arvio on se, että kidnappaus ei olisi ihan noin kliinisti tapahtunut. Mä en usko, että olisi pystytty lannistamaan noin isoa matkustajamäärää ja päästä vielä koneeseen ja osata lentää ja suunnittelemaan nämä eri lennonjohtoreitit ja sulkemaan transponderit ja pitää rauhallisena
henkilöstöä ja pysyy vielä ilmassa jonkun 7 tuntia katoamisen jälkeen. Mä näen, että todennäköisempää on, että tää kapteeni Zaharie on onnistunut suunnittelemaan täydellisen rikoksen. Hän on todennäköisesti jotenkin joko kolkannut tämän apukapun, joka oli hyvin kokematon, tajuttomaksi ja saanut hänet pois pelistä tai lukinnut kaiken muun henkilöstön tämän ohjaamon ulkopuolelle. Tän jälkeen tämä Zaharie on laittanut tämän tutkan pois päältä ja heti kun poistunut tämän ensimmäisen lennonjohdon tarkkailusta, hän on todennäköisesti sit vaan heittänyt tämän 180 astetta, kääntynyt toiseen suuntaan ja nostanut todennäköisesti korkeuttaan niin, että on noussut tästä 35 000 jalasta, jonka hän on aikaisemmin erikoisesti raportoinut, 40 000 jalkaan, joka on kuulemma sellainen korkeus, jossa olisi vaan muutamasta minuutista kiinni, että koko matkustamolla menisi taju. Ja siinä ei kuulemma nämä matkustamon omat hengitysmaskit auta, mutta ohjaamossa on enemmän tällaista happikapasiteettia tarjolla, on enemmän maskeja ja vissiin vähän parempi setitys muutenkin, jonka vuoksi hän olisi sitten pystynyt näillä ohjaamon maskeilla lentämään korkeammassa ilmatilassa jonkun aikaa, eliminoimaan koko matkustamon, jolloin hän olisi yksin ainoastaan siellä poikkelehtimassa lennonjohtojen välillä. Ja lopulta tässä 225, kun tulee tämä satelliittisignaali, niin hän on varmaan tässä vaiheessa palannut matalammalle lentotasolle, käynnistänyt laitteistot uudestaan ja tuonut tämän paineen normaalitasoon, jolloin tämä satelliittijärjestelmä on käynnistynyt uusiksi ja lähettänyt tämä automaattisignaali. Tämä selittäisi mun mielestä aika monta asiaa tämä teoria. Lopulta kapteeni on laittanut todennäköisesti autopilotin päälle ja odottanut vaan, että milloin loppuu koneesta polttoaine ja kone syöksyy merta kohti. Se, että mitä kapteeni on sitten tällä välin tehnyt, onko hän riistänyt oma henkensä jo tässä vaiheessa vai onko vaan seuraillut viimeisiä hetkiä tällä koneessa ennen kuin kone tippuu, sitä on vaikea sanoa. Mutta tämä skenaario selittäisi loogisesti monet tapahtumat. Eli tässä mun ratkaisu tähän keissiin olisi se, että kapteeni on suunnitellut tämän kaappauksen ja toteuttanut hirmuteon tarkan, fiksun suunnitelmallisuuden myötä. Tässä keississä äärimmäisen mielenkiintoista on myös se, että se on täysin mahdollista, että me tullaan tähän oikea ratkaisu täysin 100% varmasti joskus tietämään, koska näissä koneissa on yleensä tällainen black box, joka tallentaa äänitallennetta lennon aikana, ja jos koneen hylky joskus löytyy, niin saadaan tietää, mitä täällä koneessa on oikeasti tapahtunut. Sitä ei tietysti tietä kauan tämän koneen löytäminen vie. Kiitos tämän videon katsomisesta. Kertokaa mitä tykkäsitte jälleen kerran, laittakaa peukkoja, jos haluatte nähdä näitä videoita lisää. Kertokaa omat teorianne myös kommenteissa ja vastatkaa toki tähän äänestykseen, että olinko mä oikeassa vai onko kenties joku muu teoria teidän mielestä vakuuttavampi. Ota toki haltuun myös BookBeat, käy tsekkaa sieltä vähän lisää true crimea tai mitä vaan muutakin kirjaa, mikä sua vaan kiinnostaa, siellä on kyllä valikoimaa. Käytä joko tota mun linkkiä tai sitä Thomas Greco-koodia. Ei muuta kuin erittäin hyvää päivänjatkoa ja se on moro!